Sanat, jotka pian kuulet, ovat totta. Jos otat ne vastaan, ne muuttavat elämäsi. Nämä sanat tulevat Jumalan sydämeltä. Hän rakastaa sinua. Hän on Isä, jota olet etsinyt koko elämäsi ajan. Tämä on hänen rakkauskirjeensä sinulle. Lapseni, et ehkä tunne minua, mutta minä tiedän kaiken sinusta. Tiedän milloin istut ja milloin nouset. Tunnen kaikki sinun tiesi. Olen laskenut kaikki pääsi hiuksetkin. Tein sinut omaksi kuvakseni. Minussa sinä elät, liikut ja olet. Sillä sinä olet minun lapseni. Tunsin sinut jo ennen syntymääsi, valitsin sinut kun suunnittelin luomakuntaa. Et ollut vahinko. Kaikki sinun päiväsi on kirjoitettu minun kirjaani. Päätin tarkkaan milloin synnyt ja missä asut. Sinä olet ihme, suuri ihme. Kudoin sinut kokoon äitesi kohdussa. Saatoin sinut maailmaan syntymäpäivänäsi. Ne, jotka eivät tunne minua, ovat antaneet minusta väärän kuvan. En ole kaukainen enkä vihainen, vaan täydellinen rakkaus. Ja haluan antaa sinulle ylen määrin rakkauttani vain siksi, että olet minun lapseni ja minä olen isäsi. Tarjoan sinulle enemmän kuin maallinen isäsi koskaan kykenisi, sillä minä olen täydellinen isä. Kaikki hyvä, mitä saat, tulee minulta. Minä olen sinun huolenpitäjäsi ja täytän kaikki tarpeesi. Suunnitelmani sinun tulevaisuutesi varalle on aina ollut täynnä toivoa. Minä rakastan sinua ikuisella rakkaudella. Ajatukseni sinua kohtaan ovat lukemattomat kuin hiekan jyväset meren rannalla. Minä iloitsen sinusta laulaen. En koskaan lakkaa tekemästä sinulle hyvää, sillä sinä olet minun aarteeni. Haluan koko sydämestäni ja sielustani palauttaa asemasi lapsenani. Ja tahdon näyttää sinulle suuria ja ihmeellisiä asioita. Jos etsit minua koko sydämestäsi, löydät minut. Iloitse minussa ja annan sinulle mitä sydämesi toivoo, koska juuri minä olen antanut sinulle ne toiveet. Voin tehdä sinulle enemmän kuin osaat edes kuvitella, sillä olen suurin rohkaisijasi. Olen myös isä, joka lohduttaa sinua kaikissa murheissasi. Kun sydämesi on särkynyt, olen lähelläsi. Kannan sinua sylissäni niin kuin paimen kantaa lammastaan. Kerran tulee päivä, jolloin pyyhin silmistäsi kaikki kyyneleet. Ja otan pois kaiken sen tuskan, jota olet kärsinyt maan päällä. Olen isäsi ja rakastan sinua aivan kuin poikaani Jeesusta. Jeesuksessa rakkauteni sinuun tulee ilmi. Hän on olemukseni täydellinen kuva. Hän tuli osoittamaan, että olen puolellasi, en sinua vastaan, ja kertomaan, etten pidä kirjaa synneistäsi. Jeesus kuoli, jotta sinä ja minä voisimme tehdä sovinnon. Hänen kuolemansa oli lopullinen osoitus rakkaudestani sinua kohtaan. Annoin kaiken, mitä rakastin, saadakseni sinun rakkautesi. Jos otat vastaan Jeesuksen, otat vastaan minut. Eikä mikään enää erota sinua minun rakkaudestani. Tule kotiin ja järjestän taivaassa kaikkien aikojen juhlat. Olen aina ollut ja tulen aina olemaan isä. Kysyn sinulta, haluatko olla lapseni? Minä odotan sinua. Rakkaudella taivaallinen isäsi, kaikkivaltias Jumala.